Castor 3. Kuusiston ratsastajista valmistautuu Mariel Salminen, Jessica Jäntti. Joka tehdään vatsalihaksilla ja rullataan noita vatsamakkaroita niin, että se tekee semmoista tosi upeata aaltoliikettä. Ja siis sehän ei oikeastaan edes riipu vatsalihasten koosta, vaan siitä hallinnasta, että pystyy jotenkin erittelemään ne vatsalihakset silleen, että ne tekee semmoista aaltoliikettä. Ja siis syy siihen, miksi mä oon yrittänyt harjoitella tätä itse asiassa jo vuosia, on se, että mun paras ystävä, hän osaa tehdä täydellisen maha-aallon etu- ja takaperin. Ja tää on poikinut ihan lukemattomia etuja hänelle, tai ainakin muutaman edun. Koska sillä taidolla saa ihmisten jakamattoman huomion esimerkiksi kotibileissä ja ihan järisyttävän määrän ihmisten ihailua ja kehoja, että wow, että tyyppi osaa tehdä maailman parhaan maha-aaleen. Siis se on tosi näyttävää. Kukapa ei haluaisi kehuja siitä, että osaa jotain tuommoista hienoa taitoa tehdä. Hyvä, ja siinä saa myös ilmasta kaljaa. Kiitos Emilia. Tulos toisessa vaiheessa 0 virhepistettä, aika 22 sekuntia ja kärkiaika tällä hetkellä. Hyvä. Seuraavana vuorossa Mariel Salminen, Driftas, Turun urheiluratsastajista. Valmistautuu Jessica Jäntti ja Mari-Helen Jans.